Halo? Senori? Jaa, Hanso. Minä teen pahan pilan kaikille. Halloween special. Tervetuloa. Minua kyllä pelottaa, ja mä oon hulluna kyllä. No, tämä on kyllä nyt semmoista pelottavaa aikaa ja eletään semmoisia erittäin pelottavia aikoja. Tässä showssa ei ole 4 segmenttiä, vaan monta tässä on, Jorma. Meillä on 6 segmenttiä yhteensä. 4 normaalia segmenttiä ja 2 mysteeri Halloween-segmenttiä. Mutta totta kai meillä on vieras tänään ja kutsutaanpa vieras paikalle. Halloween... Tää kolahti pöytään. Sinä tulit sieltä. Mistä sinä oikein tulit? No, minä melkein. Toisesta ulottuvuudesta. Toista valtakunnasta. Mikäs sinut tuo Halloween-aikaan tänne? En minä tiedä. Mä vaan tulin tänne. Ja kuka sinä siis olet vielä? Kerropa se Jaakko. meille. Mä oon tämmönen videokuvaaja Zounaaksena. Onko tuttu? No nyt ota lasit Mikäs? pois, minua häiritsee nuo lasit. Alkoi vähän jännittää, Jorma. Alkoi vähän tutisuttaa jalkaa. Voi. Onko sinulla mitään käsitystä, mitä tänään on luvassa? Ei yhtään. Mä en edes tiedä, miksi mä oon täällä. Me ei ole kerrottu Jaakolle mitään. Jo me kutsuttiin Jaakko, sen takia sinä olet täällä. Me summonattiin sinut niinku Niin. joku Halloween-otus. No, mikä ikäinen sinä olet, Jaakko? 23. 23-vuotias Jaakko. No niin, Jaakko, mitäs nyt mielessä? Puhuttiin hetki tossa noin, niin sulla oli jotain korjattavaa heti alkuun. Että 24 mä oon tosiaan, en 23. Oho, Mä oon niin. vähän sekaisin tässä. Alkujännitystä. Niin, eli minä Mä otoin... tulin tuolta toisesta ulottuvuudesta, niin mä oon vähän niinku... Ja nyt, koska te olette paljon pyytänyt, niin paluun tekee... Hitti vai huti? Mutta kato, meillä on tämmöiset kyltit vielä, eli tässä arvostellaan meidän... Tosta noin ja tosta ja... Kaikille oma tämmönen. Ja no vieras saa aloittaa. Eli sinulla on se tavara, minkä sinä olet tuonut. Ja sitten me katsotaan, että onko se hitti vai huti, ja Jaakko arvostelee myös omansa. No tää on nyt niinku ihan teitä ajatellen, kun te ootte tommosia pelinördejä. Aha, Ettekö ootti Minecraftia tykkäätte pelailla? Siellä mikä menee. on nörde? Tietääkö Jorma? Se on tämmönen henkilö, joka pelaa hyvin paljon. Okei. Meillä on välillä selät vähän kyttyrässä, tuo selkä vähän kipeä. Ootko sinä kattonut niin meidän videoita? Välillä. Siis teidän Melonilaakso. Melonilaakso. Aivan loistava setti. Yes. No niin. Hierontarulla. Selälle. Hierontarulla. Kyllä. Tällä on sitten selät kuntoon. Sillä selät kuntoon. Kyllä. Kunnolla kuule rusahtelee, kun tosta päältä vedät. Mennään kokeilemaan hetkeksi No muualle. mennään kokeilemaan tonne. Laitetaan tukevasti maahan. Sitten vaan rullan päälle. Vaikka reittäsen päälle. Sitten varovasti rullaile. Minun mielestä Jorman pitää kokeilla tätä. Jorman pitää kyllä testaa. Tämä ei tee minulle hyvä. Eikös tämä ole tämmönen jalkahieros? Sitä voi vaikka niinkin käyttää, jos haluaa. Tämmönen tasapainottelija. No niin, tämä. Pötkylä. Tommosia monta nänniä siinä. No niin. Mitäs tälle antasi? Minä... Tarkoitus olla rentouttava, kyllä. No ei tommosessa nopeassa käytössä, ei se nyt rentouttanut, mutta... Saanko minä pitää tämän? Ilman muuta. Se on Sitten teille minä annan hitiin tarkoitettu. tälle. No niin. Minä annan myös hitti. Sinä ajattelet meidän hyvinvointia tässä, Jaakko, niin mikä on tosi kiva juttu. No niin. Ja minä Joo. pidän siitä. Ja mulla totta kai hitti. No totta kai omalle annetaan hitti. Valitkaa tosta kolikot tosta ensin. Raheata. Ei kun betsailemaan vaan sitten. Ui, nyt on siisti. Oho! Ei kun sitten vaan pelit tulille. Jackpot. Katsotaan saatteko jackpot. Anna mä vedän, kato. Kolikko sisään, Anin tonne päin. Joo, ja sitten vedä siitä ja sitten päästä irti, sitten alkaa pyöriä. Et voittanut. Ihan tyhmä. Et Ei, voittanut. yhdestä Oi, kiinni. tuo oli Yhdestä kiinni. lähellä. Minä voitan, kato, minä oon pro tässä. Kato, laitoin koliko sisään ja voiti. Sä oot joku skämmilaite. Sä oot suunniteltu. Miten sinä nyt ite mukaan voitit kaiken Meidän siinä saman rahat tien? skämmäsit. Niin. Eli tämä on niinku rahankeräyslaite, tommonen Kyllä. Menee isäukko ja hyvän tekeväisyyteen. semmonen säästöpankki. Mitä sä annat? Minä annan huti, on niin paska. Huti, kun mä en voittanut sit mitään. Minä annan hitti, koska minä voitin. No niin, nyt on minun vuoro, ja tässä on minun laite. Chocolate Fountain Easy to Use. Eli suklaaputous suoraan sanottuna. Laitetaanpa tämä tähän toimintakuntoon. Toimiiko se nyt niin kuin sen kuuluu? Eihän se tehdä mitään. Kyllä tämä nyt... No, No, eiköhän dipata sitä vaahtokarkkia nyt Dipataan tuohon sinun vaahtokarkkia. laitteen. mennään maun perusteella, joo. Se ei välttämättä näytä niin vaikuttavalta, mitä ne olisi luullut, että se näyttää. Tosta. Ei se oikein toimi niin kuin sen kuuluisi, mutta... No, tippaanpa. Suklaata.
Se ei nyt ihan pelaa silleen, miten varmaan sen pitäisi, mutta... Oho, kyllähän, siis eihän tällä pakko antaa nyt Jorma huutti. Eihän tuo toimi yhtään. Juu, se on sama niinku kulhoon vaan laittaa sulaa suklaata. No tätä vaahtokarkit oli hyviä. No vaahtokarkit, okei. Vaahtokarkit hitti, tuo laite huti. No olittepa te raakoja tälle nyt, mutta minä annan tälle myös huti. En tajunnut, Minä että... annan koko hittivän huti-segmentille hutin ja siirrytään seuraavaan. No niin, olipa aikamoinen paluu hittiä hudilta. Paljon hyvää onneksi tulossa tässä. Että. On, nimenomaan, että älkää ostako suklaaputousta. Semmoinen... No, jos ainakin opittiin jotain tästä. Kuulkaa, seuraavaksi on sen ensimmäisen mysteeri Halloween-segmentin aika. No niin, nyt lähdetään hetkeksi ulos. Nyt ollaan tultu ensimmäiseen mysteerisegmenttiin. Tässä on ensimmäinen mysteeri. Tulepa tänne, mysteerimies. Terve. Ja kuka sitä tulee? No Marko tulee. Siihen, kattokaa tästä. Oho, siellä on 4 erilaista kurpitsaa. Täytyy olla pienemmillä sillä, kun on tommonen pieni. Työkalupöytä. Marko saa ottaa. Se, kenen nimi tulee, saa valita kurpitsan ja 3 työkalua. Ja kurpitsota kaivertaa, sitähän me ei muuten edes sanottu vielä. Ai niin joo. Minä vedän täältä oman nimeni, että se on Mitä? Pete Senior. Ota tämä. Minä taidan ottaa tämän myskikurpitsan, tämä näyttää minun mielestä hyvältä. No niin. Oho. Minä otan tämän kauhan, tämän puukon. Minä otan mittanauhan. No niin. Ei tarvitse lähteä. Olen taloyhtiön isoin mies, niin isoin mies tarvitsee isoimman kurpin. Ai ja Otan akkuporrakoneen ensimmäisenä. Tämä, mikä tämä on? Sisle. Sisle. Marko, hyvä tässä suomen kielessä kyllä. Otetaan vielä tämä toinen puukko tästä. Kumpi saa valita nyt? Jorma! Jorma tuli sieltä. Minä otan tämä. Ai ota. Otan. Tämä. Onko täällä semmoista, mitä voi skaapia tällä lusikalla? Lusikka, pora ja tussi. Siinä on hyvä setti. Pakko se varmaan sakset ottaa, ei täällä muuten pysty leikkaamaan. Taltta voi olla hyvä. Ja kunnon vasara. Ja sitten eikö kaikki paikoille ja kaivertamaan. Tervetuloa Halloween kurpitsojen kaivajaisiin. Ja aikaa on 30 minuuttia. Aika alkaa nyt. Minä mittaan tämän ymmärrystä. 50 senttimetriä. Järjemmällä tämän akkuporrakoneella. Tosta mä vähän. Oho, sehän meni tänne. Näyttää vaaralliselta. Näyttää. Ui, täällä on oikein porakone. Totta kai. Ja mitä siellä nyhjätään? Täällä avataan kurpitsa ja tyhjennetään se. Meinaatko laittaa sinne valonkin? Totta kai. Kerropa masteri. Sinun täytyy käyttää kauhan toista päätä. Toista. Sehän on loistava taktiikka. Kiitos. Mitä sinä olet suunnitellut siitä tekeväsi? Kurpitsa lyhdytä. En tiedä kyllä minkä. Ahaa. Syöttää. Niin. Esteettinen taideteos. En minä nyt tässä kohtaa viitti paljastaa sen enempää. Esteettinen. Eellä alkava. Eellä alkava. Tulee metsäretki mieleen. Tulee mettäret. Joo. Täällä on jo silmätä tehty ja... Minua alkaa sattua selkään tämä pieni sänky. Mikä sänky? Minähän olen... Minä harkinnut taiteilijaura. En. Mutta minullahan on valmiiksi jo suuri ura. Minä olen vararyhmän johtaja, varapuheenjohtaja. Minä olen siivousvararyhmän varapuheenjohtaja. Edistytäänkö täällä? Pikkuhiljaa. Mutta pitäähän sillä tietenkin perärööri olla, niin tonne sitten. Ai perärööri. Kyllä. Aika mielenkiintoinen. No nyt Tämäkin kurpitsa voi käydä bisneksillä niin sanotusti. kyllä. Minä vaan aherran täällä niinku pikku tonttua häntää hommissa. Minäkin olen vaan ihan hiljaa ja turpa kiinni. 20 minuuttia jäljellä, että pankaapa vauhtia. Hei, Masteri Hefe. Masteri Hefe. Kerropa Anja minulle, mitä minä voisin tehdä hienontaakseni tätä minun taidetta. Pysyykö se hyvin pystyssä? Se täytyy ensin taas saada vakautettua. Se on aivan kuin posliinia. Niin.
Se on todella kaunis. Ja sitten minua kiinnostaa vaan, että riittääkö sille kynttilälle happi. Kyllä sillä riittää. Selvä. Sinä et ole vakauttanut tätä En oo vielä. vielä, joo. Se on ihan lopuksi. Ei. Sinä olet saanut kyllä aika paljon aikaan. Sinulla taitaa olla työkalut hallussa. Minulla on minun vehkeet hallussa niin sanotusti. Oho! Se on just näin. Mutta siemeniä kovin paljon siinä, vaikka se oli noin pullea. No, eipä ihan hirveästi kyllä. Ei kyllä. Jos vertaa niin kuin isoon, niin siellä oli valtavasti siemeniä. Se on hyvä, että on vehkeet kunnossa, mutta ei siemeniä. Hyvä senori. Jaahas, mä että semmosen vedit. Onko se syötävää tuommoisena? No joo, kyllä Voiko kurpitsaa sitä voi syödä. Voi syödä. Okei. No Anja, kuka on tällä hetkellä sun lemppari? Mikä on sun lemppari teossa? Jaa. Kyllä se taitaa olla tuo senori. Aha, senori on voitolla. Mitä? Viimeinen minuutti alkaa nyt. Ei herran tähden. Eihän tää mahdu tästä olla. Katsotaanko se tuolla? Jaakko ei saa kynttilää kerkeä saada. Hiljaa siellä, kyllähän ei. Eihän tää toimittaa mehän. Tuo, 7, tää toimii. Mut se ei mahu sinne. Nopeesti. 4, Ei tää mahu sinne. 2. Se jäi sinne jumiin. Aika. Aloitetaanpa sieltä Jormasta. Aika on loppu, niin minun kärtsää täällä, tämä haisee aika pahalta. Eli minun ajatus oli tehdä semmonen, no nyt se vähän lähti himmenemään se valo, mutta oli ajatus tehdä semmonen hämähäkin seitti. Se Persää ja haisee ihan hevosen perseeltä. se haisee aika pahalta. Mutta Hieno. sinun vuoro, Marko. Joo, no minun naapurissa asuu semmonen poika kuin Pete, niin halusin ottaa vähän nyt samaa näköä, mutta Eli se on minun poika Pete vai? no yritin tehdä ainakin. Ei näytä kyllä lainkaan Peteeltä minun mielestä. Tiivistetty, kuivattu, riivattu Halloween sielu. Ja sulla ei, Pienessä kompaktissa paketissa. sulla ei mennyt kynttilää sinne Ei, sisään. mutta se on kato hieno liekkihiukset. Mutta pitikö se mennä sisälle? Ei. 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 Okei, Se ei kerennyt mennä sisälle. Niin. Tämä on tämmönen veikeä jokeri tämmönen. Se on todella niinku pelottava ja riivattu. Mitä mieltä sinä olet minun jutusta tästä? No, Kato, kun se lentää. mutta upea, mutta nyt se ei enää palaa, mutta kyllä se kaunis on. Mutta siitä puuttui se hämähäkki ja sitten minua vähän häiritsi se haju. Kaikista suurin ja Paras. aika kaunis ja kun minä katson tuonne sisään, niin sillä aivan kieli läpättää. Niin sitä minä haikin. Kieli. Sitä minä Joo. Kynttilä on kielen päällä. Kyllä, niin minä Joo. haikin. On se Ja sitten taiteinen. tuo On se kyllä taiteen. ja kokonaisuudessa valaisee kyllä kauniisti. Elikkä selvästi paras. Tämä minua oikeastaan viehättää. Ajatelkaa, kun se kynttilä ei valunutkaan tuonne pohjalle, mutta se antaa kummasti valoa tuonne sisälle. Miten se on mahdollista? No sitä minä tuossa mietin, ja se on todella mysteeri. Tämä on aivan mysteeri. Halloween mysteeri. Pidän siitäkin, joo. Ja sitten tämä viimeinen, mutta ei vähäisempi. Kunnolla avattu, ja se loistaa se väri, mikä on Halloween väri. Ja sitten toisaalta, kun katsoo vähän kauempaa, niin se on aika kammottava ja pelottava. Ja sitten kyllä minun nyt täytyy sanoa, että kyllä tämä Senorin nyt on niin kuin eniten Halloween. Eli minä voitin. Tässä näette Jormaa tulla viimeisenä. Ja kyllä se niin menee muuten niin, että eiköhän me kuitenkin anneta Senorille aplodit. Annetaan aplodit. No niin. Siis oli kyllä mukava, että Markokin pääsi tulemaan tuohon. Pääsi Jaakkokin tapaamaan Markon ihan... Oli erikoinen henkilö, hyvin erikoinen henkilö. Mitä mieltä sinä olit hänestä? Ihan hauska tyyppi, mutta ehkä liian erikoinen oma maku. No niin, muista sitten, että Marko katsoo tämän ja sinä saat kohta selkään. Minun pitää olla varovainen. Marko, sinä olet hyvä tyyppi. Se on vaarallinen jätkä. Mitä pikemmittä puhetta, mennäänkö sitten vaan eteenpäin? Nyt on tulossa aivan uusilla mausteilla uskomattomia herkkuja. Halloween Namskihis! No niin, sieltä tulee ensimmäinen, alettiin suoraan asiaan. Tarjoilija tuo sieltä. Mikäs? No niin. Mitäs täältä löytyy? Anna. Yllätys, herrat, olkaa hyvät. No niin.
Tosiaan tässä Namskiksessa kaikki on tehty meitä varten, eli mitä ei ole ostettu. Mutta nyt tuli näköjään tämmösiä kurpitsa. Mini-kurpitsa. Mikäs tämä Mä tiedän, että näin pieniä kasvaa. Mulle tulee mieleen toi porkkanakakku. Minä palaan rustamaan minun Halloween-korttiin nyt pitkää arviointia. Minä annan tälle 2/7. Minä annan tänne juo porkkana, koska tässä oli porkkana, niin 8. Mulla on peruskurpitsa kautta 10. No niin, seuraavaa herkkua. Olkaa hyvä, herrat. Aha, sieltä tuli jotain tämmösiä nakkijuttuja. Nakkeja. Ja siinä on jotain kastiketta. Onko se siraksa? Se on siraksa. Minä näytän täältä ensimmäisenä. Minä annan 11. Minä piirsin ne nakkijutut tähän näin. Ja tykkään, että se on suolasta, ei makeeta. No mulla lyö tyhjää, mulla on vaan, että nakit on hyviä. Noniin, Ja siitä semmonen jämäkkä arvosana. Jaakko tykkää nakeista. No. minä piirsin vaan porsaan tähän, koska nämä nakit oli varmaan tehty porsasta. Mitäs oli kalkkunanakkeja? Tai vegenakkeja, ei tiedä. Ja olkaapa hyvä. Jaha, Oho, toinen kuppikakku. Tässä on vähän kärsinyt lepakko tässä päällä. tässä on jotain Batman. Ai siellä on sisällä jotain vielä. Oho. Mitä on ihmettä? Siinä on tursotettu jotain mansikkajuttua sisällä. Mansikan Eikä väristä. ollut. Mitä mulla on täällä? Sulla on täällä ihan muuta. Sinulla on yllätys siellä sisällä. Mitä sulla on siellä? En minä tiedä. Tuo maistuu ihan hämärältä. Eikö sinulla ollut mitään sisällä? Sinulla on jotain ripulia siellä sisällä. Haluatteko maistaa? Haluatteko maistaa? Ei. Ei. Eikö mielenkiinnosta edes? Ei. Niele vaan. Siis tää on jotain rotan paskaa. Siis tää on aivan järkyttävää. Siis aivan helkka. Ai on paha. Siis on, no maistakaa. Uskallatteko minä maistaa? haluan Tuolla oli joku rulettijuttu ihan varmana. Keittiö on vähän juksuttanut meitä. Hyi olkoon. Siellä on jotain kissan ruokaa. Se on oikeesti paska. Siellä keittiö pistänyt. Mitä ihmettä? No Sillä muista on tämä... kokki vääntänyt tortun väliin tommosen. Jaakko, sinulta varmaan tulee hyvät arvostelut tähän. Tulee. Kakkakasa kautta 10. Siis aivan järkyttävän makusta. Noin huonoa makeista en ikinä ole maistanut. Siis aivan. Mutta siellä taisi olla koki yllätys. Kokin erikoinen. Taisi olla Halloween-ränkki. Se oli Halloween spesiaali. ja tuli juuri oikealle ihmiselle, eli Jaakolle. Niin, ei tullut meille. Jaakko saa arvostaa tätä. Minä annoin tälle vaan jaa, koska en minä tiedä mitä antaa. Hansson. Ai. Minä annoin Spooky 8. Eli niinku 8. Tuosta elekin huono olla. Seuraava herkku. Lisää. Oliko Haloven tulista? Mitä siinä oli? Ois mielenkiintoista tietää. Mutta... Mustapippuri ja siliä. Tää on kyllä kauhean näköinen tää yksi. No. Ai nää on muuten Oreo-keksejä. Mä en huomannut. Joo. No. Tällä kertaa ei oo skeitää välissä. Ei mulla ole mitään muuta kommentoitavaa taas kuin, että Oreot on hyviä. No sinä olet kyllä... Mä oon kekseliäs tänään. Minä annan tälle tämmösen... Sä keskisormet pystyssä. Ei oo kun peukut. Keskisormet pystyssä. Peukut pystyssä. Se on semmonen Halloween-herkku, just tommonen mitä meille tehtiin, niin... Mutta peukut pystyssä. Minä pisin semmosen veikeän naaman tähän. Sinäkin piirsit tommosen hymiö. Niin, minä pisin tämmösen näköisen. Tämä veikää. Tulee säkki pöytään. Tää on kun alakartte ateria tulee nyt. Mitä Lävähtää lämmillä ja pasautasella. No se näyttää kyllä. Se näyttää kyllä. Olkaa hyvä. Tuo näyttää kyllä koiran kakalta kyllä. Tää helkkaria. Kiitos. No, kiitos. Kiitos. Tämä on kyllä koiran kakkaa tai jotain tämä. Minulla on kaikkein isoin jööti täällä. Siis tämä näyttää oikeasti kakalta. Kattokaapas nyt tätä. Ei. Katso kun minä avasin tämän, niin täällä on siis potaska. Ei hyvä luoja. Tässä on vertakin tässä pökäleessä. Ei hyi, mitä hellä. Musta makkara täällä Tää sisällä. haukku siitä. Kato. Eikä ne meille oikeeta kakkaa syöttäisi, että tää on pakka. Ei se haise kyllä oikealta kakalta. No mitä se maistuu? Mitähän tuo on? Aika vahvan makuinen. Minua ällöttää hirveästi, että tuossa on tuota punaista. Se on niinku verinen. No niin. Se on Me ollaan ollut ummetusta viikon verran ja sit se on tullut ulos. on oikeasti kun kakkaa söisi. Näyttää niin aidon näköiseltä. No siis mä näytän paikan mihin tää kuuluu. Tonne se kuuluisi oikeesti. No sinne. Ei lautaselle. No just Siis- sen. Minä piirsin tänne tämmösen koiran. Tämä niinku koira liittyy vahvasti. Mikä silloin tulla Se on kyllä jalkojen väliin? hevonen Jorma, eikä mikään koira. Tämä on koira. Tää sun piirustus on ihan järkyttävä. Mikä toi?
Mikä sillä on tuolla alla? Se on sen 4. jalka. Jaa, miksi se on eri värinen? Onko se on varjossa? Aha. Aivan, niin sä oot oikein taiteellisesti miettinyt. Mennäänkö pois tästä? Eiköhän mennä Naamskiksista seuraavaan sitten. Mieli hyvin. Täällä on mukissa. Mitä siellä on mukissa? Mitä siinä on mukissa on? Siellä on vähän lörähti pahti. No niin. Sinun kuppi meni Kuppi on pilaan. ruinet. Jaakko alkoi jotain meditoimaan tai jotain. Joo, Jaakko otti nyt omaan shown pystyyn ja... Joo, meidän varmaan täyttää lopputili tässä kohtaa. Jo Jaakko ottaa nyt hallun sitten tässä vaiheessa. No niin Jaakko, mitäs lähdetään seuraavaksi tekemään? Lähdetään raastaa. Mitä? Minä en nyt ihan ymmärrä. Niin. Jaakko, mitä sinä nyt tuijottelet tuonne kattoon? Näetkö sinä jotain pelottavaa siellä? Raastaa. Omissa maailmassa. Ota, nyt lähti. Mikä oli vaikeinta uuden kanavan eli isäukkojen aloittamisessa? No yleisesti kun aloittaa jotain uutta, niin motivaatio ja siinä pitää olla joku syy, miksi sitä tekee. Ja sitten pitää olla tosi, miten sen voi sanoa, sinun pitää olla tosi Pitkäjänteinen. pitkäjänteinen. Sitä se vaatii. Vai mitä Jaakko? Ehkä. Jaa, Hansson. Kauan te olette tuntenut toisenne ja mikä on toisessa parasta? Moro! Oho, kauan me ollaan tunnettu Jaakko. En muista, milloin ollaan nähty ensimmäisen kerran. Minä ja Jorma tavattiin silloin kolme vuotta sitten. No sit on 3 vuotta, niin kauan jo. Se oli se aika, kun minulla ei ollut vielä partaakaan kasvanut. Pelattiin aina Tinteton Ninecraftia yhdessä. Joo, se oli se, mitä Ninecraftin aikoja. Pystyykö Tintento Ninecraftia pelaamaan yhdessä? Ja mikä on parasta Senorissa? Varmaan se on Pop-sanonta. Jormassa parasta se, että kun se lähtee ovesta kotiin takaisin. Niin, ja Jaakolla on kivat lasit. Kyllä näin on. Samaa mieltä. Eva, sinä olet ihan hauska. Ei vaan, Jorma, sinä olet minun hyvä ystävä, oli vitsi. Kato, tälleen minua kiusataan täällä. Mikä on Peten isän ja Peten ja Talen sukunimi? Menee aika henkilökohtaisuuksi. Nyt mennään ihan niille henkilökohtaisuuksiin, ja minä voin paljastaa. Oho, ei kenelläkään oikeastaan ole sukunimiä, ei minullakaan ole sukunimeä. Halusin vaan Jormalta kysyä, että onko maito loppu? Onko maito loppu? No vasta tuohon. No ei minulla itse asiassa ei ole kotona maitoa. Mutta en minä ole menossa ostamaankaan maitoa, että Sebastian ei mitään hätää. Mulla alkoi murrosikä ajoissa. Isäukat, mä kerron teille vitsi. Miten virtahevon saa pysäytettyä? Katkaistaan virta. Minä en saa mitään selvää. Ei, miten virtahevon saa pysäytettyä? Katkaistaan virta. Niin. Ihan luonnollisesti No se on. ihan siis selvä vitsi tuo. Moro, mä oon Lauri ja mä kysyn, että mikä on teidän lempiväri ja mikä on teidän lempiruoka? Bob Hansson. Opansa! Sininen myös sattumanvaraisesti. Sininen. Minä tykkään oranssista. Sinä. Minä tykkään semmoista värikkäästä. Peskää ne kylpytäkit joskus ja seniori näyttää Minecraftin laamalta. Mitä? Oliko tää kehu vai disrespect? Se ei ollut kyllä kysymys. Se oli kyllä kehu minun kirjoilla. Peskää ne kylpytäkit. Kyllä itse asiassa viime kerralla pesi kuule Halloween-spesiaalia varten. Sinä pinkkasit silmää, et siis pessyt niitä. Kauan on ollut pesemättä. Minä en kommentoi. Mitäs Jaakko on pitänyt tähän asti mennä showsta? Tullut aika huono olo tähän mennessä, siis aivan järkyttävä olo. No, mutta enää ei ole syömistä. Viimeisenä on tulossa yllätys Halloween-segmentti. Joo, siihen kannattaa odottaa. Mutta eiköhän mennä sitten Halloween-versioon. Piirrä kuten Da Vinci. Tämä on Halloween, piirrä kuten Da Vinci. Otappa vieras sana tuolta. Sinun pitää yrittää selittää se meille 2 uudella tavalla. Jos sinä saat Jorman, niin sinun pitää suulla ja pelkästään äänillä. Ei saa sanoa mitään sanoja, niin sillä yrittää selittää tämä sana. Ääniefektejä saa pitää. Okei. Ääniefektejä pelkästään. Saat huilata ja vähän semmoista hoilata ja muuta. Eläimien ääniä ja muuta. Joo. Jos sinä saat toisen puolen, Niin sinun pitää esittää se tällä nukella. Mitä ihmettä? Tällä nukella pitää pantomiimata se juttu. Juu. Ei. No niin, mikä se siihen käteen jotenkin? Mitä? Ei nyt mä en edes kehtaa ehdot. Oletko sinä valmis heittämään kolikkoa? Siis tässä ei ole hyviä vaihtoehtoja tässä kolikossa.
Eikä. Ääniefekti. Okei, no tää oli huonompi vaihtoehto, koska... Ääniefekti. Sinulla on, Jaakko, minuutti aikaa. Aika alkaa nyt. Okei. Ei saanut puhua. Tää on ihan... Okei. Murhaisia. Hämähäkki. No, Oliko? oli saman tien hämähäkki. Vitsi, toi oli nopea. Hyvä, Jaakko. Okei. Se oli ihan selvä. Mä luulen, että se on vaikea. Se oli hyvä. Paikkojen vaihto. Joku hyvä sana, kiitos. No niin, no joo. Tämä on aika helppoa itse asiassa. Sitten katsotaan, että millä kummalla lähtee. Ääniefekti sekin. No niin. Noniin. Se on joku haave. Kummitus. Se on joku hirviö. Zombi. Se oli se! Oliko zombi? Oli! Se oli! Jaakko arvasi se oikein. Hyvä Jaakko. Tämä on helpompaa miltä näyttää. Liian helppoja sanoja ehkä. Aha. Nyt on kyllä hankala. Ihan sama kummaa tämän esittää kyllä. Ääniefekti. Joo, minä olen valmis. No niin. Ja lähtee. Kala. Ultakala. Mikä hito? Ihmissusi. Tämä on ihan mahdollista. Karhu. Joo. Ui. Noitakka. Velho. Poppa. Mikä mielisairas pappaselle. Jesus. 100-vuotias isäukko. Hauta. Lagaava pöytäkone. Se on joku lagaava juttu kyllä, vähän sitä kuulostaa. Sulla on lagaa Ja siinä päässä. on aika. Ihan mahdoton. Mikä se oli? Se oli kurpitsalyhty. Kurpitsalyhty. Miten sinä kurpitsalyhdy esität ääniefektiä? Se on aika vaikea, mutta joo. No niin, kun ensimmäinen kierros meni silleen, että kaikilla oli pelkästään tuo ääniefekti-juttu, niin otetaan vauva mukaan. Joo. Nappaa sana ja joudut tällä vetää, ja kolikkoa ei enää oo. Ja aika alkaa nyt. No niin, pää mukana. Vauva. Tää on aivan mahdoton. Se on joku lyöjä. Tuo on joku Harry Potter. Se on joku paini. Uinti. Ei ku... Levitaatio. Velho. Se on joku siis joku jeditysjuttu. Se heiluttaa kättä vai? Liittyykö se siihen käteen jotenkin? Vauva istuu. Kummitus. Ei. Se on velho. Loita. Loita, no niin. Oho, oliko? No niin. Joo, oli erittäin vaikea. Mä yritin tehdä niinku luudalla lentää. Joo, minä tajusin siitä, että se on jollain luudalla lentää. Hei, tuo oli hyvin esitetty. Loistavaa, Jaakko, loistavaa työtä. No niin, minä nappaan täältä jonkun sana ja käytän vauvaa sitten. No niin, minä sain varmaan tämä laatikon parhaimman sana. Aika. No, lähti nyt. Mikä se on? Se on joku toimistotyöntekijä. Känniläinen. Se osoittaa minua. Se on Nori. On se Peteseni. Se oli Peteseni. Ei oo totta. Minä kyllä oon tuon vauvan näköinen laisinkaan. No niin, viimeinen kierros. No niin, aika alkaa nyt. Vauva. Ei tuota päätä tarvitse. Päätä vauva. Rallikuski. Judopaini. Pilkuttaa. Pianosoittaja. Tappaaja, murhaaja. Oukampuka. Apina. Iso gorilla. Vihainen gorilla. Oho, mitä? Ei nyt mä en edes kehtaa ehdottaa enää. Sana oli syyskuu. Mitä? Kyllä minä olisin arvannut kyllä. No kyllä tuo nyt olisi helposti. Minä olisin tuon vetänyt ihan täysillä. Nyt tulee jotain aivan huikeaa. Minua vähän jännittää. On jotain erittäin huikeaa, Jaakko. Ja erittäin huikea se Nori. Meillä on uusi segmentti. Toinen Halloween mysteerisegmentti. Mennään suoraan sinne. Mitä oikein teet siinä? Mulla on sulle tärkeää kerrottavaa. Mä odotan mysteerisegmenttiä. Mut Sebastian, mun nimi on Sebastian. Mut tuu katsomaan Sebastian. Tuu tänne kaapin sisälle mun kanssa. Täällä on yllätys meille molemmille. Kerro nyt! Mun pitää mennä jatkaa isäukkoa. Ei! Sun pitää tulla katsomaan tänne salaisuutta. No, nyt tulee heräs mieleenkiinto. Sebastian, paluu on tulossa. Ai, Balloons TD Battles 4. Se on tosi hyvä peli, mutta ei se ole ihan lempi. Se on mun lempipeli. On tulossa Peten paluu. Mitä? Uskomaton uusi Pete-seikkailu.
Jaakko on nyt tuossa silmät kiinni. Niin, sillä on tossa mysteeriboksi edessä ja silmät kiinni. Tai sidottu. Eli Jaakko, sinä voit ottaa nyt silmäverhouksen pois ja sinun pitää arvata mitä siellä on. Katsomatta. Okei, ootas, mua ällöttää ihan sikana. Mä en siis... Sitten molemmat kädet sinne sisälle. Mä en uskalla edes kuvitella. Sitten vaan testailemaan. Se on laatikkoa vielä. Niin, minä pitää sanoa sen verran, että ei mitään äkkinäisiä liikkeitä. Miksei? Mikä siellä on? Mitä hittoa? Mitä hittoa? On varovainen, ei liian äkkinäisiä, mutta... Miten niin liian äkkinäisiä? Voiko sitä sattua jotain? Sinulle ei voi sattua mitään. Pistä nyt kädet vaan sinne. Mutta jollekin muulle voi. Mitä? En mä uskalla. Mikä hitto siellä on joku pureva juttu? Se on alempana. Alempana. Mikä siinä on? On vielä alempana. En mä uskalla koskea. Musta on kuin elävä olento legit. Siis mulla on kauheat vainoharrat, että siellä on joku. No, näytte liian äkkinäisiä liikkeitä, mutta kosketa nyt. Liian äkkinäisiä liikkeitä. Siis voin mä... Ei sanota mitään. Sä nyt... Siis voiko toi tehdä mitään? Ui, mitä hittoa? Mikä on sinun viimeinen arvaus? Se pitää kokeilla. Nyt mä pelkäsin ihan turhaan tätä. Siis nää on matoja. Onko se sinun arvaus? Mitä matoja? Kastematoja. Okei, voit katsoa. Oletko sinä ongelle menossa? Se on spagettia. Siis tuntuu aivan sikana madolta. En mä edes niinku halunnut enempää testata, mutta... Sitten voi poistaa. Ole hyvä, joo. Onko se joku piraaja? Ei se kai piraaja voi olla. Se on... Jees. Tämäkin on jotain märkää. Ole varovainen. Se voi purra sinne. Miltä se tuntuu? Kakalta. Minulle vähän tuntuu, että tämä on jotain kuin limaa. Minä sanoin, että tämä on limaa. Minä lukitsen vastauksen. Mitä se on? Saanko minä katsoa? Saat katsoa. Tämä on majoneesia. Kyllä. Majoneesia. Namskis. Majoneesia. Mielenkiintoista. Saanko ottaa? Nyt saat ottaa silmäkääreen pois. Tarkista mitä siellä on. Tämä on aika jännittävää. Se on aika mielenkiintoinen. Tämä on yllättävän jännittävää vaikka. Missä se on täällä? Mitä sinä löydät sen? Siinä on jotakin. Mikä se on? Miksi minä Mikä tämä on? Ahaa! Minä tiedän mikä se on. Se on joku kala, koska täällä on evälässä. Minä arvaan, se on joku kala se on. Minä arvaan, että se on silakka. Lähellä olit. Siellä on 2 muikkua. 2 muikkua. Ei. Se oli aika... Namski. No, olipa koskettelua kerrakseen. Siis sinä joka ikinen kerta sanot jotain ja sitten kerrakseen. Niin, no sitä on aina kerrakseen. Niin sitä on kyllä. Jorma on kyllä sanoja kerrakseen kyllä sinulla. Sana-arkku täynnä kerrassa on hyviä sanoja. Sinulta tulee niinku Shakespeareltä tulisikin paperille suusta. Mitäs Jaakon suunnitelmat on tästä nyt Halloween päiväksi? Mä menen vähän keppostelemaan tonne naapurustoon. 24-vuotias lähtee vähän karkkia kepposta. Kyllä. Vanhuksilta pyytää karkkia. Jos ei tule karkkia, niin sitten se on kepponen. Mitäs mieltä sinä olit, Jaakko, nyt tässä? Kerropa nyt rehellisesti. Oli hauskaa. Mutta jännitystä riittää, mielenkiintoa. Ei tiedä yhtään, että mitä tässä tulee tapahtuu. Joo, muistakaa tilata, se on tosi tärkeää, että missaa uusia Isäukot showta. Hyvää Halloweenia, hyvää Halloweenia, hyvää Halloweenia, Jaakko. Kiitos samoin. This is a duo not like any other, you know. Is everyone ready for this Halloween special? Enjoy the show. This is a duo I've never seen it before.
Tervetuloa isäukko loppupuheeseen. No niin, tämä kestää 2 tuntia, eli ottakaa popcornit valmiiksi. Tämä on meidän tie 100 000 euroon, ei kun 100 000. Voitteko uskoa, että tämä oli joskus Jorman hitti vai huti esine? Taisi olla huti molemmilta.